näkemässä ja vastaanottamassa. Meistä on hyvä tilaisuus käydä keskustelua ja tuoda esille teille. Kiitos. Ja olisi tosiaan kiva kuulla teidän kommentteja, mitä tämä asia nyt etenee seuraavaksi. Kiitos. No, tämä kertoo siitä, että tuo tilanne tuolla Palestiinassa liikuttaa ihmisten mieliä ja muusikkojen ja taiteilijoiden mieliä erityisesti, ja se on aivan ymmärrettävää. Please clap your hands and stomp your feet for our finalists. To SVT, you've made history tonight, right?